radio on kaikkien kalastuksen harrastajien oma podcast. radiosta kuulet vinkkejä erityyppisiin kalastusmuotoihin, missä kautta milloin kannattaa kalastaa ja mitä, kohtaat ajankohtaisia aiheita, vieraita ja monia kalastusaiheisia tarinoita. radion tuottaa Kalastajan kanava. Se on rannisto Jari Syksy kulkee vääjäämättä kohti talvea ja Kalamiehen kannalta se tarkoittaa sitä, että käsillä on yksi ahvenenkalastuksen parhaista sesongista, varsinkin kun me puhutaan kalastamisesta merialueella. Aikaisemmin, muistan silloin kun jikikalastusta aloiteltiin 15-20 vuotta sitten, niin tosi monet sanoivat, että lokakuu on se paras aika ahvenenkalastukseen. Sen niin jälkeen kausi rupeaa vääjäämättä hiipumaan loppua kohti. Monet otti veneitään ylös ja ruvettiin kaivamaan pilkkivehkeitä esiin ja odottamaan, että joskus se pikkuhiljaa jääkansikin tulisi. Nykyään käsitys on vähän muuttunut ja ahvenekalastuskausi jatkuu aikaisempaa pidempään. Kalastajan kannalta syksy on ahvenen osalta varsinaista kulta-aikaa. Kalat parveutuu hyvin isoihin parviin ja ne on viilenevässä vedessä hyvin hyvin aktiivisia parhaimmillaan. Eli käytännössä ne tankkaa talvea varten ja kun päivä on vielä lyhyt, niin usein se tarkoittaa sitä, että syöntiä kestää lähes koko päivän läpi. usea aamu- ja iltahämärät on, on parhaita aikoja, mutta mitä pidemmälle syksyä mennään sen edemmän se syönti liittyy niin kuin koko päivän yli tai siihen valosimpaan aikaan. No parveutumisessa on aina kaksi puolta. Silloin kun me löydetään ne isot parvet, niin se tietää sitä, että Kala on kohtalaisen helposti saatavissa, mutta tietysti kun ne kalat on isoissa parvissa, niin se tarkoittaa myös sitä, että sitten on valtavia alueita, joissa ei ole kalaa. Eli kyllä syksyn ahvenelduraadussakin saattaa mennä pahasti kiville, eli jos me kalastetaan aluetta, jolla ei ole kalaa, niin saalis on etukäteen tiedossa, eli silloin se on sama kuin menisi kaivoon. Ne parvethan on sitten niin isoja, että kun semmoisen yhyttää, niin helposti pystyy kalastamaan yhdestä kahdesta ankkuripaikasta parhaimmillaan jopa koko päivän. Oma käsitys ahvenen kalastuksesta tota, muuttu ja, varsinkin tämän sesongin pituudesta muuttu tapanimyrskyn myötä. Eli, tähän tämähän tapahtui vuonna 2011 ja oli tosi voimakas myrsky, joka kaato, kaato puita ja nosti veden korkeutta Suomenlahdella joku vissin toista metriä. Ja Siinä oli joulu, joulu vietetty ja oli jo nälkä niin vesille, Ja sitten kaveri soitti ja kyseli, että lähettäisikö sitten sen, sen tapanin päivän jälkeen vesille. Siinä kohtaa se myrsky oli jo mennyt ohitte, että tuulet oli laantunut ja lähettiin vesille. Eli elettiin silloin siis joulu ja uuden vuoden välisiä päiviä ja siitä tuli yksi kaikkien aikojen parhaimmista ahvereissusta, varsinkaan tälleen loppukauteen. Toinen tämmöinen omaa ajattelua kääntänyt talvi oli 2019-2020, jolloin sitten kävi niin, että Suomenlahdella ei jäätä tullut oikeastaan koko talvena ja meilläkin jikikausi jatkui maaliskuun alkuun. Siinä kohtaa sitten pidettiin muutaman viikon tauko ennen kuin aloitettiin kevätkausi, eli käytännössä ei pidetty, ei pidetty kunnon taukoa ollenkaan, mutta muutama viikko siinä sitten jäi erinäisten asioiden takia väliin ja ja silloin me kalasteltiin tosiaan maaliskuulle saakka ja ahventa tuli koko, koko sen ajan. Ja siellä sattui jopa semmoisia ihan uskomattomia tapauksia sen ahvenen aktiivisuuden osalta, että me nähtiin tämmöinen pinta-ajo tammikuun lopulla, jossa lokit hakkas pinnasta ja ahvenet jo, semmoisessa viiden metrin vedessä pikkukalaa pintaan. Amerikkalaisilla on semmoinen hieno 3 sääntö josta kaksi ekaa p tulee sanasta place ja kolmas on presentation. Ja ahvenen kalastuksen kohdalla tämä pitää harvinaisen hyvin paikkansa. Eli paikka ratkaisee hyvin pitkälle, olemme me löydetä kaloja, niin tuota, emme myöskään saalista kerrytetä. Ja senpä takia käydään tässä alkuun vähän läpi, miten se ahven käyttäytyy merellä. Eli nyt täytyy muistaa, että järvillä tämä on ihan sitten kokonaan erilainen maailma ja hyvin järvikohtainen. Ja tietysti merialueellakin on jonkun verran eroja. Mutta tätä Suomen lähdellä tämä kuitenkin pitää kohtalaisen hyvin paikkansa useimmilla alueilla. Eli kun me lähdetään loppukesästä liikkeelle, niin vedet on lämpöisiä ja, ja tota, pikkukalat on jo alkanut parveutua. Mutta sitä mukaan, kun vesi jäähtyy, niin käytännössä ahvenet siirtyy koko ajan lähemmäs mannerta. Ja itse asiassa pikkukalat tekee hyvin pitkälle sen saman liikkeen, eli ne ne etsiytyy semmoisiin suojaisiin lahtiin, jossa niillä on otolliset elinolot. Tässä alkusyksystä erityisen hyviä paikkoja on tämmöiset virtaavat salmet. Vesi on vielä niin lämmintä, että salakat ja, ja, särjet ne oleilee tässä ihan virrassa. Ja usein niiden liepeltä törmää ahven parviin. No merellähän se virtaukset perustuu lähes täysin veden korkeuden vaihteluihin. Ja sellainen salmi, missä voi olla kova virta, edellisenä päivänä saattaa olla seuraavana päivänä tyyni, tyyni tai, tai virran suuntaan voinut kääntyä. Ja tämä kyllä tarkoittaa käytännössä sitä, että myös ne täkykalat ja ahvenet on sitten vaihtanut paikkaa. mutta näiden virtaavien salmien lähistöltä ne kalat yleensä löytyy tästä alkukaudesta. No sitten kun mennään, mennään syksyä pidemmälle, niin ne Edelleen virtaavat salmet on hyviä, mutta yleensä ne täyt ja ahvenet ei löydy niistä kaikkein kovimmista virroista. Eli jos meillä on joku leveämpi salmi, jossa se vesi virtaa hitaammin, se on otollinen. Semmoinen kapea salmi, missä se virtaa jo lähes joen tapaan, ei enää siinä vaiheessa olekaan niin hyviä. Eli se kannattaa pitää mielessä, jos menee kalaan. On käynyt vaikka pari viikkoa aikaisemmin, että tuota, siinä välissä vesi on jäähtynyt, että sitten lähtee etsimään vähän erilaista paikosta. Ei välttämättä tarvi siirtyä edes kovin kauas, muutama sata metri tai, tai, voi olla tämmöisen virtaaman salmen takana joku semmoinen sopiva poukama, joka jää, jää suojaa, jossa pyörii semmoinen hidas akavirta tai tällainen, niin, ne, niin sieltä ne yleensä kalat löytyy. No, Suomenlahdella nämä särkikalat on, on niin yleisiä, että ne täkykalaparvet on yleensä aivan valtavia jos me luotaan käytössä, niin niiden löytäminen ei nyt yleensä kovin suurta tuskaa tuota sen takia, että ne, on, ne parvet on niin isoja. Ja siitäkään ei kannata huolestua, että ne parvet on välillä lahnaparvia. Ahvenethan ei niitä lahnoja syö, mutta ilmeisesti se lahnojen pohjan pöllyttäminen nostaa ahvenillekin sopivaa ravintoa, koska tota, yllättävän usein näiden lahnaparvienkin ympäriltä löytyy ahveni ihan hyvinkin. No sitten kun tämä syksy etenee, etenee, kohti talvea, niin tietysti vedet edelleen jäähtyy ja sitten vaikka tänne ei nyt välttämättä tuliskaan sitä jäätalvea ihan heti tähän rannikolle, niin niitä ahvenia voi myös etsiä semmoiset alueet, missä normaalisti alkukaudesta pilkitään. Ja varsin useinhan tämä ensimmäiset pilkkikauden kalat saadaan matalista lahdista läheltä kasvustoa metrin parin vedestä. Ja tätä ei ikinä pidä syksylläkään unohtaa, jos keli on suotuisa, eli ei ole ihan älyttömän kovaa tuulta eikä mitään pakkasyötä takana, niin hyvin usein niitä ahvenia, varsinkin aamuhämärissä, niin löytää todella matalasta vedestä metri pari. Vettä riittää, eli ei tarvi aina lähteä hirveän syvältäkään etsimään, eli, kannattaa aina miettiä sitä pilkkikautta myös sille silmelle pitää, että miltä alueelta kalaa on, saadaan alkukaudesta, ja se on ihan potentiaalista myös jigikalastukseen. No mitä pidemmälle tämä kausi etenee, niin se yleensä tarkoittaa sitä, että vedet jäähtyy koko ajan pikkuhiljaa. Mutta tämä, tämä luo kalastajan kannalta semmoisen erittäin, erittäin, hienon mahdollisuuden. Eli yleensä kun ne pakkasyöt rupeaa jäähdyttämään sitä vettä, niin kalojen aktiivisuus laskee. Ja, ja tota, jos siihen samaan liittyy pohjois- ja itätuuli, jotka laskee vielä veden korkeutta, niin yleensä se syönti käy hyvin heikoksi ja monet sitten tässä kohtaa lyö kesäkalastuskamppeet varastoi ja rupeaa odottelemaan sitä tuloillaan olevaa talvea. Tässä kannattaa kuitenkin katsoa vähän pidempiä ennusteita ja jos näkee, että siellä on tulossa kovempia länsi-lounais-etelä tuulia, jopa ihan myrskyjä, niin siinä on usein semmoinen loistava syönnin paikka. Eli käytännössä siinä tapahtuu niin, että kun silloin erityisesti kun vesi on alhaalla ja se tuuli kääntyy, kääntyy tuonne tuota lounaan puolelle esimerkiksi, niin se työntää tuolta ulkosaaristosta ja avomereltä lämpimämpää vettä näihin lahtiin. Eli vedenpinta nousee, mikä sinänsä jo aktivoi yleensä kaloja, ja sen lisäksi, että tulee lämpösempää vettä. Ja se veden lämpötila voi helposti nousta vuorokaudessa pari-kolme astetta, Eli Avomerelle se vesi, vesi pysyy todella todella pitkään siellä keskellä Suomen paljon lämpöisempänä. Ja sitten kun se lämmitä vettä pääsee purskahtamaan tuohon rannikolle, niin se tarkoittaa kyllä sitä, että siinä kohtaa ahven aloittaa aikamoisen tankkaamisen. Ja tosiaan tämä on, tämä on niin, niin merkittävä tämä muutamien asteen veden lämmön nousu, että, että silloin kun me tammikuussa nähtiin se ahvenen ajo pinnassa semmoista ei voisi kuvitellakaan silloin, kun on, on tämmöinen kylmä, kylmä jakso, mutta kun se veden lämpötila nousee pari kolme astetta, niin se, se aktivoi ne kalat ihan älyttömän aktiiviksi, eli se on jo rupeaa lähe, lähellä semmoista alkusyksyn kalastusta, eli voidaan uittaa nopeammin ja voidaan käyttää jopa semmoisia tasapainopilkkejä ja muuta heittovehkeitä, mitkä yleensä ei enää ihan kylmässä vedessä toimikaan. No tällaiset kylmät jaksot, joissa vesi vielä sattuu laskemaan, niin ne on haasteellisia, eli, eli silloin me joudutaan, joudutaan narraamaan niitä ahvenia paljon enemmän, eli käydään tuossa kohta niitä ehkeitä ja tekniikoita läpi, niin yleensä ne kalat kuitenkin on niillä ihan samoilla alueilla, mutta ne vaan makaa pohjassa, eikä ole niin kiinnostuneita tota, Kiinnostuneita meidän värkeistä, mitä me niille ty tyrkytellään, ja silloin se on lähinnä semmoista kärsivällisyyttä vaativaa kalastusta, jossa joka ikinen kala on yksitellen narrattava sieltä kyytiin. Ja tässä kannattaa yksi sellainen tosiasia pitää mielessään, että mitä kylmäksi se vesi menee, sen isompia on nämä vaihtelut kalojen aktiivisuudessa. Eli silloin kun on kylmä vesi ja olosuhteet ei muutenkaan osu kovin hyvin kohilleen, niin se kala on arkaa. Joku pakkasyö, kirkkana paistava aurinko, niin sen tietää, että siellä ei mitään supersyöntiä ole. Mutta toisaalta sitten kun tämmöisen jakson jälkeen Sää kääntyy paremmaksi kalastuksen kannalta, niin usein se mennään sitten tosilla rajusti toista laidasta ylitteen. Eli siellä sitten kalat on tosi aktiivisia ja syö hyviä. Eli tämä pitää, pitää niin kuin tunnistaa sillä tavalla, että ei, ei lopeta kautta liian aikaisin, mutta ei myöskään sitten pety, jos tulee välillä semmoisia vähän nihkeämpiä reissuja. No sitten jos me mennään siihen amerikkalaisten kolmempeen sääntöön, niin viimeisenä siinä oli tämä presentaatio, eli käytännössä sillä tarkoittaa sitä, että mitä me siellä siiman päässä uitetaan ja kuinka me sitä uitetaan. No Jigistähän on tullut viimeisen 15 vuoden aikana varmaan ylivoimasti eniten merellä syyskalastuksessa käytetty viehe. Sitten niitä uittotekniikoita on useampia erilaisia. Venepilkintä on ihan toimiva systeemi merelläkin, ja sitä me on välillä käytettykin erityisesti silloin, kun on ollut niitä kuuluisia vähän hankalampia päiviä. No ahvenet on kyllä hyvin kaikki ruokasia viehenenkin suhteen, eli niitä isoja ahvenia saadaan järkeillä ja vaikka millä, että ei, ei, pidä liikaa myöskään fakkiutua, aina voi, aina voi koittaa jotain uutta. Alkusyksystä ahvenhan ottaa tosi nopeeseen uittoon. Jigissä voidaan käyttää raskaita päitä, mutta sitä mukaan kun vesi jäähtyy, niin meidän on niin hidastettava sitä uintoa. Ja käytännössä sitä, tähän usein puhutaan, että kala kangistuu. No, kyllähän se näkee meistä pilkkielläkin, että kyllä se ahme silloinkin vielä aika vinhaa vauhtia liikkuu, mutta se ei halua hukata ylimääräistä energiaa liikaa tota, kauhean nopeasti uivaan vieheeseen. Ja se vielä huippusyöntipäivinä sinne voi heittääkin aika raskasta jigipäätä ja saalista tulee, mutta mitä lähemmäksi me mennään sitä normisyöntiä tai vähän heikompaa syöntiä, niin sen hitaampaan uittoon meidän on vain niin opeteltava. No tavallisessa jigessä me päästään hitaampaan uittoon ihan sillä, että pannaan kevyempi jiginuppi. Se on tietysti syksyllä se kauhean kevyt jiginuppi, ei ole mikään merellä kauhean mukava yhdistelmä, koska usein on syksyisin tuulee, ja sitten se tuntuma hyviäkkiä menee aallokossa ja tuulessa ja se on tuota, semmoista arpomista. Tietysti jos on hyvällä syönnillä, niin kyllä ne saa tartutettua. Mutta siihen on mun mielestä paljon tehokkaampia tapoja siihen hitaaseen uittoon ja eniten käytetty ja varmaan helpoin tapa on dropshot, eli pohjapainojigaus, eli viritys, jossa meillä on pohjalla dropshot-paino, sitten on tapsia ja siinä on koukkuja. siihen puitetaan yleensä nenäkiinnityksellä tai sitten ihan koukkuun perinteisen tapaan pujotettu jigipyrstö ja sitä voidaan uittaa hyvin hitaasti tarpeen vaatiessa. Mä itse teen sille, että mä yleensä aloitan suht nopealla uitolla ja sitten jos ei, ei rupea saalista kertymään ja mä oon kuitenkin vakuuttunut, että alueella on ahvenia, niin hidastetaan uittoa. Ja jostain syystä syksyllä toimii myös sellainen tekniikka, että kun me on sitä muutama kierros otettu sisäänpäin sitä dropsot värkkiä niin me tuota, tunnetaan, kun paino kolahtaa pohjaan, niin siinä vaiheessa lyödään vavan kärki ihan alas ja annetaan löysää siimaa, jolloin se jigipyrstö lähtee ihan hitaasti vajoamaan. Ja yllättävän usein, kun me tästä nostetaan vapa pystyy, niin siellä onkin ahven kiinni. Eli se, se hidas loppuvajoaminen sen vähän nopeamman syklin jälkeen on se, mikä laukaisee ahvenen iskuun. Ja siis se on sa sama asia pätee muulloinkin ahvenen kalastuksessa, että tämä nopeuden vaihtelu on hyvin tärkeässä roolissa useimmissa uitoissa. No tämmöiseen hitaaseen vajoamiseen tai vajotta, viehen vajottamiseen hyviä tekniikoita, tämmöisiä vähemmän käytettyjä on Carolina Rig, eli tämmöisessä, missä meillä on luotipaino ja sen perässä on pieni 10 30-40 sentin tapsia siellä offset-koukussa pieni jigipyrstö. Siinä tapahtuu vähän sama kuin tuossa äsken kuvailussa dropsotissa, että siinä on nopeampi sykli ja sitten se hidas vajoaminen pohjaan, jonka aikana ahven saa helposti imastua sen jigin suuhunsa, koska se leijuu siellä lähes vapaana. Kickback rig on joskus kutsuttu myös tämmöisessä punttiperho Rigiksi, eli se muistuttaa lähinnä tämmöistä punttiperhosysteemiä, joka on ehkä vielä vähän te tehokkaampi kuin tuo kärolainen sen takia, että sinne se vajoamismatka jää pidemmäksi. No venepilkintä on aina ihan pätevä, pätevä systeemi, eli siinä että voidaan käyttää tasapainopilkkiä tai pystypilkkiä syötillä. Tai sitten ihan vaan, että meillä on pystypilkkiä, tapsia, värikoukku tai morri. Paremmalla syönnillä ei tarvita sinne sitä syöttiäkään. Osa porukasta käyttää, käyttää venepilkkivapaa siinä, niin jättää sen roikkumaan siihen veneen laidalle samalla, kun ne kalastaa jigillä. Se jigin perässä ui usein ahveni ja sitten siinä on se pilkki siinä heiluu, kun vene vähän heiluu aallokossa. Tuota, kalastaa sitten sen verran, kun kalastaa. Eli kyllähän niitä aina tulee, mutta se tietysti tartutus on vähän heikompaa silloin, kun meillä on vapa pelkästään telineessä eikä kädessä. No siinä on Toinen asia näissä jigaustekniikoissa tai niihin liittyen on tietysti tämä jigipyrstön valinta. Jigeja on niin paljon, että heikompaa hirvittää, mutta mä oon itse aika paljon viime vuosina, varsinkin tässä myöhäissyksyn kalastuksessa, ruvennut käyttämään aivan pieniä lapiopyrstöisiä jigejä. Semmoisia 5 senttistä, 5-6 maksimissa on 7 senttiä käytetty sekä jigipäissä että dropsotissa. Ja sitten jonkun verran käytetään tämmöisiä v-pyrstöisiä tai liikkeettömiä igejä lähinnä dropshot-kalastuksessa. Ja sitten me on kärrollaanarikissä ja kickback-rikissä käytetty myös tuommoisia 4-5 sentin mittaisia kat katkaa jäljitteleviä, jotka on tosi hyvin toiminut. Itse asiassa kun ahvenia perkaa, niin niillä yllättävän harvoin on kaloja vatsassaan siihen nähden, että ne on... Valtavien kalamassojen vieressä ja yllättävän usein siellä on katkaa ja muuta tämmöistä pienempää ravintoa seassa vähintään, jollei sitten pelkästään se vatsan sisät ole niitä. No sitten näitä muitakaan viehetä ei toki kannata hylätä, eli, eli syksyn aikana kevyet lusikat on ihan toimivia. Siinä se paljon perustuu siihen, että tämmöistä Samanlaista välkehtivää, hidasta, värisevää vajoamista oikeastaan ei saada muilla värkeillä kuin lusikoilla. Tietysti joku pilkki heittämällä tekee hyvin samantapaisen. Ja, ja pilkkien heittäminen ei olekaan ollenkaan huono idea. Voi heittää sekä tasapainopilkkiä että pystypilkkiä. Tasapainopilkki on pikkusen herkkä tarttumaan pohjaan semmoisissa paikoissa, missä meillä on rytönen pohja, että mä itse en kyllä rupea niitä... Tasureita haaskaamaan semmoisilla pohjilla, mutta sitten jos on tiedossa, että on pohja, missä ei se pohjatärpin mahdollisuus ole kovin iso, niin se on yllättävän hyvä vielä kylmässäkin vedessä. Tämä on niitä asioita, minkä olen oppinut vesillä kanssa kalastajilta, että en olisi varmaan ikinä joulutammikuussa ruvennut tasaria heitteleelle, en olisi tota törmännyt kaveri, joka sitä teki ja sen jälkeen se piti kokeilla itsekin ja toimii sitten kun mennään ihan, ihan tota loppukauteen, eli nyt puhutaan sitten joulu, tammikuusta. Harvoin Suomen lähdelläkään se kausi kuitenkaan nyt on jatkunut helmikuun puolelle, että muutamina yksittäisinä talvina tässä parinkymmenen vuoden aikana semmoinen tilanne on ollut, että on päästy kalastelemaan niin myöhään, niin tota, jigia voidaan aina pienentää, väreistä, jos siinä alkukaudessa on joku moottoriöljy, voi toimia jotkut keltaiset, niin nämä tuntuu, että luomuvärit vaan tuota, koko ajan tulee tehokkaammiksi ja tehokkaammiksi, kun mennään tuota myöhäisempään kauteen. Väreistä pinkkiä, ja violetti on semmoisia hyviä tehovärejä, eli niitä voi olla pinkkiä, voi olla ihan pieni pala pyrstössä tai, tai selässä. Ja sitten pinkiä violetin yhdistelmä on myös hyvä, että välillä violettiselkäinen hileillä koristeltu kalajinkin on loistava, mutta välillä on myös näin yhdistelmä toiminut tota kylmässä vedessä. Ne, ne, niitä värejä nyt ei kannata lämpöseen tai tota, edes tuohon alkusyksyyn tarjolla, että ne on sel, selvästi loppusyksyn värkkejä. Ja sitten ihan viimeisillä joulukuun päivillä, kun päivän lyhyt, niin myös valkoiset on ollut tosi hyviä. Ja Erityisesti mä oon tykästynyt tämmöisiin sirppi, valkoisiin sirppipyrstöisiin kalajigeihin siihen aikaan. Ja mä luulen, että se, se on jotenkin niiden täkyparvien ympärillä tuo mieleen semmoisen pienen salakan se väritys siitä. No se päivähän on tosi lyhyt joulukuussa, mitähän siellä on kalastusaikaa, jää viisi tuntia, kuusi tuntia niillä nurkilla silloin, kun kalastetaan melkein hämärästä hämärään. Niin yksi, yksi väri, jota mä en oikeastaan koskaan muulloin käytä, on tämmöiset pimeässä hohtavat jigit. Ja ne on, ne on jonain päivänä toiminut ihan älyttömän hyvin. Seuraavilla reissuilla ne on ollut enemmän vähemmän tyhjän pantteen, Mutta se on semmoinen, mitä, mitä kannattaa kokeilla, jos niitä pakista löytyy. Ihan älytöntä niiden mettästä, mistä tota en lähtisi suorittaa, Mutta jos on joku malli, mistä on tota alennuslaarista tai muualta tarttunut, pakkiin, niin kyllä kannattaa kokeilla. No, tässä on tota, ahvenan kalastus on tosi mielenkiintoista ja vie helposti mennessään, mutta vesillä kannattaa pitää maltti silloin, kun me satutaan näinä huippusyönnin päivinä vesille, niin sitä kalahan tulisi vaikka kuinka paljon, niin sinne kannattaa pitää järki, järkimatkassa ja tyytyä siihen, mitä nyt sitten kerralla tai kahdella tulee syötyä, ettei tota, parha Parhaista paikoista voi saada kymmeniä kiloja, jos ottamaan kaiken ylös, mikä tulee. No välillähän siinä, siinä käy sillä tavalla, että me löydetään ahvenia ihan älyttömän hyvin, mutta se koko on niin kuin numeroa kahta liian pientä, mitä me haluttaisiin esimerkiksi filekkalaksi, että siitä nouseekin 100-150 grammasta pelkästään. Ja tässä kohtaa ei, paras ohje on kyllä multa, että vaihtakaa paikkaa. Sinne voi kokeilla heittää vähän isompaa jigia ja toivoa, että sieltä tulisi isompia kaloja, mutta yleensä se totuus on se, että se kalaan kohtalaisen tasakokosta ja sitten siellä on jonkun verran vuoden vanhempaa seassa, mutta yleensä niitä on niin vähän, niitä isompia kaloja, että niitä ei kyllä kannata jäädä odottelemaan ja tappelemaan niiden perään. Parhaimmilla reissulla muistan muutaman vuoden takaa, niin me siirryttiin 50 metriä ja kalojen koko yli tuplaantu Ihan salmessa vaan vaihdettiin seuraavaan, seuraavaan ankkuripaikkaan ja yhtäkkiä meillä oli kalat oli 300 grammaa, se kun oli siihen saakka ollut sitä 100-150 grammaa. Eli se, se, on semmoinen, mikä kannattaa aina pitää mielessä, jos me ollaan hakemassa jonkun kokoista ruokakalaa, niin sitten jää takomaan päätä seinää liian pienien kanssa, vaan vaikka niitä tulisi joka heitolla, niin sitten niitä otettavia kaloja tulee kerran 10 kerran 15 minuuttia, se ei oikein vastaa tarkoitustaan. Vielä loppuu muutama sana elektroniikasta, eli Nykyään tapaa paljon ihmisiä, jotka käyttävät live-vehkeitä tai, tai viistokaikuluotaimia ahventen etsimiseen. Käytännössä useimmissa paikoissa ei edes etsiä niitä yksittäisiä ahvenia, riittää kun me löydetään täkykalaparvia. Ihan jokaisen vierestä nyt ei välttämättä löydy niitä ahvenia, mutta kun me on nyt pari kolmen täkyparven yli ajettu, niin kyllä siinä hyvin, hyvin iso se todennäköisyys on, että jonkun, jonkun kyllä sitä rupeaa niitä ahvenia nousemaan. Ja sen jälkeen se on hyvin pitkälle sitä, että tota, mietitään minkälaista alueelta sitä ahventa tuli ja yritetään sitten etsiä lähialueelta seuraava samantapainen paikka. Ja siitä se yleensä se saalispussi sitten karttuu riittävästi päivän aikana. Tässä vaiheessa kauttahan me nyt ei vielä tiedetä, että millainen tulee Tulee sitten joulunajasta tai, tai mahdollisesti siitä eteenpäin vielä, että onko, onko lauhoja kelejä ja jatkuuko tilanne, että traileriluskat on auki. Mutta jos, jos siellä on avovettä tarjolla, niin suosittelen käymään ja kokeilemaan. Ei se paljon anna, jos se ei otakaan. Ja siitä saattaa löytyä niin kuin ihan uutta virtaa siihen rospuuttokauteen, kun pilkkiä pilkkiäitä odotellessa. Tietysti välillä nämä pikkujärvet ja lammet saattaa jo saada kantavan jääkanne, mutta aika useinhan tässä rannikolla tilanne on ollut se, että jäitä on joutunut odottamaan todella pitkään ja on niitä mukavampi odotella tuolla kalavesillä kuin kotona peukaloita pyöritellään. Ei muuta kuin törmäillään ahvevesillä ja katsotaan kuinka käy siellä, että todennäköisesti hyvin. Kalastajaradion mahdollistaa maa- ja metsätalousministeriö ja kalastonhoitomaksuvarat. Lisää yhteystietoja saat osoitteesta www.kalastajakanava.fi kautta Kalasteja